Kysy sovittelijalta -sarjamme jatkuu. Ja tällä kertaa äärimmäisen mielenkiintoinen ja ehkä aika sensitiivinenkin kysymys. Ja kysymys kuuluu näin. Minkä verran me työyhteisösovittelussa joudumme käsittelemään asioita, jotka itse asiassa ei kuulu sinne työpaikalle? Ja jonkun ihmisen yksityiselämän asiat läikkyykin sinne työpaikalle, näkyy ja kuuluu jännitteisyytenä, työhyvinvointiin, jaksamiseen liittyvinä ongelmina ja kenties sitten eskaloituu konflikteiksi. Ja yksinkertainen vastaus on, että kyllähän me niitä asioitakin joudutaan käsittelemään ja ehkä tänä päivänä entistä enemmän. Selkeyden vuoksi haluaisin sanoa, että vaikka me ei terapoida eikä tietenkään pystytä ratkaisemaan niitä ihmisen yksityiselämän asioita, niin meidän on kuitenkin hyvä ymmärtää ihminen kokonaisuutena, koska ei me laiteta paussille sitä yksityiselämän puolta, napsauteta tuolta aivoista kiinni, jos siellä on esimerkiksi kipua, joka heijastuu ja näyttäytyy mun nonverbaalissa viestinnässä, ehkä semmoisena kärsimättömyytenä tai tuskaisuutena ja se tulee vähän tiuskasuna tai turhautuneisuutena siihen, että joku valittaa jonnin joutavista asioista, kun mulla on tämä isompikin ongelma tässä. Sen ei tarvitse olla tosiaankaan mikään iso elämän kriisi. Se voi olla myös ihan normaali elämän kaareen kuuluva asia. Pikkulasten vanhemmilla on pikkulasten huolet, teinit törttöilee, niistä on huolta ja sitten mun ikäisillä esimerkiksi, niin omat vanhemmat on ikääntyneitä ja voi olla huoli heidän jaksamisestaan ja pärjäämisestään. Ja siinä mielessä hyvä asia, jos näin voi sanoa, koska se tekee meistä ihmisiä. Me välitetään toisistamme ja se näkyy ja kuuluu meissä. Mutta siinä on kieltämättä tämä toinen puoli. Mun henkilökohtaiset ongelmat ei saisi näkyä niin, että mä tulen sinne työpaikalle ja kaadan sen toisten niskaan. Tai käytän sitä tekosyynä sille, että mulla on oikeus, koska mulla on näin vaikea tilanne ja minä sanon näin ja minä en jaksa kuunnella. Niinhän se ei voi olla. Meillä kaikilla on omat juttumme ja näitä me käydään sovittelukeskusteluissa kyllä läpi, että me saadaan ymmärrys siihen yksilön tilanteeseen ja kenties niin, että yksilö lähtee myös hakemaan jotakin ratkaisuja siellä yksityiselämän puolella niihin asioihin, jotka häntä kuormittaa. Tai sitten niin, jos se on sellainen asia, mille ei voi siellä yksityiselämässä mitään, että se vaan on ja sitä täytyy nyt jonkin aikaa elämässä sietää. Tai pitkäkestoisesti se vaan on osa mun elämääni, halusin tai en. Niin myös sitä, että löytyykö työelämän puolelta sitten kenties tasapainottavia elementtejä siihen, mistä mä ammennan sitä iloa, voimaa ja energiaa. Jaksaa niitä yksityiselämän asioita. Kyllä, me tämmöisiä keskusteluja siellä käydään. Ongelmia me ei välttämättä ratkaista, mutta saadaan ymmärrystä ja hallinnan kokemusta ja aktiivisuutta siihen, että asiat alkaa muuttua.